Hei pikku kaveri! Siinä on ihan parturin kaikki työkalut. Kaikki alkoi tästä viestistä. Tämä nuori poika haluaisi olla parturi ja mä haluaisin auttaa häntä. Tämä viesti kosketti mulla syvästi. Siksi mä ja mun yhteenkumppani päätettiin, että me ostaa pojalle ammattilaisen parturitarvikkeet, joten hänen toivonsa tulossa totta. Mä sain pojan äidin numeron, soitin hänelle ja kerroin, haluaisin toteuttaa pojan toive ja yllätä hänet. Ja se puhelu oli todella liikuttava. Tämä on perheelle! Hänen perheelle. Sitten me lähdetään lahjaan toimittaan perille. Moikka! Hei pikku kaveri! Tunnetteko kuka me olemme? Joo. Brothersin perhe. Mä tuun sulla jotain. Haluatko katsoa? Joo. On mahdollinen kone. Siinä on pieni kone, ihan feidi. Siinä on sakset, ohennussakset ja sitten leikkaussakset. Kiitos paljon. Tätä muistit minulla. Mullakin oli joskus tämmönen, että joku kuin auttaa. Mä en tiedä mitä se merkitään. Kuinka se tulee hyvä olo, kun joku auttaa. Hänestä tulee tosi hyvä mestari. Vielä lahjakortti. Mä vähän vielä koulutan sinua. Kiitos todella paljon. Siinä on ihan parturin kaikki työkalut. Mä sain hänen viestit, se oikeasti kosketti mulla syvältä sydämiä. Kun mä olin ihan lapsena, mä halusin tällä toi parturin hommia ja mun ympärillekin oli kaikki ihan köyhä. Vihdoin sain, mutta mä tiedän, että mikä tilanne se on. Kiitos paljon Ei kaikille. mitään. Oi. Hyvää joulua! Hyvää joulua.